oikea aito semmonen vessapaperi kaupoissa loppu. Ja sitten meidän toinen kondiittori se sanoi, olisi kiva saada meille tiskin semmonen kakku vessapaperirulla. Mutta sitten se tuli semmonen juttu, että me voimme tehdä puhumaan tästä vähän, että aidot sitten, kuten oikea toi vessapaperirulla. Ja sitten mä tulin töihin, mulla oli aamuvuoro, mä laitan vessapaperirulla tässä pöydälle ja olen tehnyt näitä kakkuja ja mä laitamme heti niitä tiskin ja asiakkaita ne tulivat sisään ja nähnyt wow! Ja se oli semmonen reaktio, että ei koudutunut. Ne kaikki altavat ottaa kuvia, laita johonkin Instagramin, Facebookin ja kaikki sitten. Ja ne mennyt tunnin päästä, se ei ole mitään, mulla oli 5 kappaletta tehty ja ne mennyt samalla siellä kaikki. It's a game changer, and I'm relieved because I'll know that all my employees are safe for months now, and I'm hoping that the situation will stay. Light, and I think it suits also for the kids. So I think it's quite a soft taste. But anyway, I took it because of the corona thing and because of the outfit. Everyone is so interested in this cake, and it has somehow become the picture of the crisis. First everyone wanted to buy toilet paper. Now we know it's not going to be a lack of toilet paper, so we can have the cake instead. It's so nice, so much fun.